No niin, katsotaanpas sitten toista osastoa, mitä minä kalastan, eli jiki-osasto. Ja ennen kuin ruvetaan niistä puhumaan, niin viime jaksossa, kun minä sanoin sitä Deeperistä, niin venemessulla on siellä Valajärven kartanon osastolla, niin se on 295 on se hinta, tarjoushinta siellä, sillä Deeper Pro Plusalle, ja siinä tullaan sitten 50 sitten, jotta lisää sälleen siihen pielen vielä ja siellä jos liikkuu, niin kannattaa käydä kahtomassa. Ja sittenhän se tosiaan on se Valajärven kartanon Facebook-sivulla se Deeper arvonta, jos täyttyy se 3000 tykkästä, että siihen kannattaa osallistua, jos haluaa Deeperiin. Mutta katsotaan tätä jiki-osastoa, ja oikeastaan nyt pois puhua noista minun lempi jikeistä, millä minä nyt eniten kesällä kalastan. Ja ehdoton suosikki on mulle, niin se on Mikado Fish Hunter TT. Se on tämän näköinen, tämmönen pitkä häntä on tässä, ja se tämä kun laskeutukin sitä vettä, niin tämä häntä pyörii koko ajan tuommoista ympyrätä. 90 astetta tekee kierroksen häntä, ja se on tehokas kuhalle ja ahvenelle. Tämähän valittiin vuoden 2016 ahvenjikis eräleheistä. Ja se on ehdottomasti minun lempijiki eri väli. Varsin niin tämä, niin sitten mulla ei ole nyt tuossa, mutta tämmöisenä sävyynä, niin kuin vihreä sävyysinä, niin se on niinku ehoto. Tämä tässäkin on vähän vihreä sävy, mutta se on sitten niinku tuommoinen tuo vihreä, just niin mitä minä näetin. Ja näitä löytyy eri väriä, mutta keltaista ja vaikka mitä. Ja tuossa pitää kevättä varten, niin täätellä pakkia teetetä ehdottomasti tulee homma, mutta just tuo vihreä on mulla loppu, että menetyksiä tuli jonkun verran tuossa loppukaavesta, että haavet vei niitä ja näin pois päin, mutta se on ehdoton suosikki. Ja tässä välissä voi käydä kahtomassa, laitetaan tähän väliin pikku pätkiä viime kesältä, että siitä Fish Hunter TT:stä, että mitenkä se toimii. Oh. Kilo 180, ei ollut ihan niin iso kuin viimeis. Kahdokke! Tässä on 300 rommaa. Oh. Vittu, kyllä on julma ahve. Mikado. Siellä on Mikado jiki tuossa suussa pojaa. On se 545 rammoa ollut tuo ahve. Oletko sinä herra kuha imaissut? Yhden pisteen 4 kiloa. Oho. Pitää ottaa tuo ruoka. Sitten löytyy tietenkin Mikado. Vertikaaleja, saeroja, eri väristä, kokoosta, iso. Tuolla 20 senttiä taisi olla tämä ison sairan kokoja. Niitäkin on eri värisiä. Sairallakin tuntusta joesta näplittyä viime kesänä jonkun verran kuhia. Ja sitten on tämmönen kanssa kuin Mikado, ja tämä oli Nihonki, muistaakseni. Tämä oli Nihonki. Joo, kyllä se Nihonki on. Tai nihon toki toimii, niin ahvenelle, haavelle, kuhalle. Siinä on kanssa hirmu elosa tuo häntä. Ja sitten tietenkin Fish Hunter.
Mulla löytyy vishunteria isoa, pientä, pienempätä. Ka minkä väristä sitten tuosta raidallista, vähän niin kuin ahvenen näköistä. Ja se on kanssa yksi suosikeista. Ja sitten kun siihen vishunteri lyymään siivet tuolla, niin siitä tullaan flying vishunter. Lentävä vishunter. Ja tämä on kanssa kuhalle. Kuhalle varsin, niin kyllä oli tehokas peli. Ja haavetti siihen kyllä tärppi. Tänään, että mulla suuri osa on näitä nimenomaan näitä jikejä, että niitä mulla on eniten ja ne on minun suosikkeja. Ne on toiminut. Mutta katsotaan siinä keväällä, kun... Ja sitten voisi vielä ottaa tuosta niin ihan näitä Mikado mikrojike ja tämä on Fish Draco, tämä on nyt nimeltä, tuo on ahvenelle. Varsin niin kun tämä laittaa tekee dropshottina heittä, niin tuohon ottaa ahvenia sitten ihan nuo mikrojikit. Nuo on kansan niin tuota kova sana. Ihan pystyy talvella pilikkimisenkin käyttämään, toimii. Ja sitten vielä tuohon voisi sanoa, niin tuohon saeraan sitten kun tekee samalla lailla. Lyö preijän läpi ja siihen tekee nuo samat siivet, mitkä Flying Fish Hunterissa on, niin tätä koetellaan sitten ensi keväänä. Tästä pystyy nyt ihan, yleensähän saarella nyt pilikittää niinku pilikittään tavallaan vennestä tai sitten avannosta talavella, mutta tätä pystyy sitten ihan kun laittaa nämä siivet, niin heittelemään ihan rannalta käsin tai mistä tahansa, koska sitten kun on siivet lyyvän tuohon, niin se saa vähän semmoista uintia tämä. Eli se leijuu paljon paremmin, mukavemmin, kun nuo siivet on tuossa kyleissä kiinni. Tuolla testaillaan sitten keväällä. Mutta siinäpä on vähän semmoista nyt pääsee sanota minun suosikkijikejä ja näin poispäin. Suuri osa kuin kaikki melkein minun jikeistäni on Mikadon tuotanto, että ne on toiminut ja niillä minä olen eniten vetelen kaloja. Mutta semmoista tällä kertaa ja lopetellaan. Tämä video näihin kuvia tunnelmiin.